Joo, mun henkilökohtainen kutsumus on julistaa evankeliumia Jeesuksesta niin monelle ihmiselle kuin mahdollista, maailman kansoille. Mä koin jo silloin vuonna 1995, että mulle puhuttiin siitä lähetystyöstä laajemmin ja silloin mä en ymmärtänyt mitä se olisi, mutta se alkoi tarkentumaan ihan selvästi, että se on tämmöinen julistava ja myös opetuslapseuttava työ yhteistyössä paikallisseurakuntien kanssa, että julistan evankeliumia, opetan raamattua pastorikonferensseissa ja varustan niitä seurakuntia tekemään seurantatyötä ja kasvatan myös uutta sukupolvea lähetystyöhön. Eli toisin sanoen tämmöinen lähetysliike, haluan nähdä semmoisen syntyvän koko Suomessa. Mulla on kristillinen koti ja on pienestä saakka käynyt helluntai-seurakunnan tilaisuuksissa ja ensimmäisen kerran 7-vuotiaana puoliväkisin nostettiin jo käsi ylös telttakokouksessa, että etköhän sä nyt jo voisi antaa elämän Jeesukselle ja eihän se kannettu vesi kaivossa pysy, että sitten teini-ikäisenä alkoi kapinavaihe ja 6 vuotta kapinoin Jumalaa vastaan ja ryppäsin ja rälläsin ja tein kaikkea niin paljon kuin ehdin, että ei kiinnostanut vähempää hengellistä asiat, että 19-vuotiaana sitten Jumala kutsui oikeasti aidosti ja silloin vastasin kyllä hänen kutsunsa. Se oli iso mullistava kokemus. Siinä oikeastaan mä olin lähdössä opiskelemaan yhteiskuntatieteelliseen ja mä olin ylioppilaaksi valmistunut ja olin ryypännyt koko viikonlopun, juhlinut ylioppilaaksi valmistumista ja äiti oli järjestänyt ylioppilasjuhlat ja Eeva ja Mats Backman niminen pariskunta tuli meidän ylioppilasjuhliin ja mä olin ihan krapulassa siellä, koitin hymyillä ja äidin mieliksi, niin siellä kohtaa sitten ne sanoi, että saadaanko me siunata sua, niin mä sanoin, että joo, voitte siunata, mutta sydämessäni nauraskeli, että siinähän ne uskovat siunailee. Ja he siunasi ja siitä 2,5 viikkoa niin mä lähdin Keuruulle kesäkonferenssiin ja olin siellä, en mennyt yhteenkään kokoukseen, mutta olin siellä kavereiden kanssa lähetysnuorten parissa, viivyttiin yöt ja nautittiin siitä ilmapiiristä siellä. Mutta sitten juhannusaattona oli tämä myöhäisillan kokous ja siellä Hannu Vaurulla julisti evankeliumia ja siellä annoin elämäni Jeesukselle ja siitä meni vielä 2 päivää ennen kuin koin sen todella sen vapauden, että olin päättänyt lähteä seuraamaan Jeesusta, mutta sydän oli niin kova, kun oli paljon varkauksia ja kaikkea syntiä ja pahuutta, niin siinä kohtaa sitten kun lähdettiin Turkuun sunnuntaina, kun silloin sen kotikaupunkiin, niin siinä mä koen, että mä uudesti synnyin ylhäältä, kun pyhänkin alkoi näyttämään hidastetulta filminauolta kaikkia entisen elämän syntejä ja jokaisen synnin kohdalla tuli sanat anteeksi annettu. Anteeksi annettu. Ja siinä mä itkin, uudesti synnyin ylhäältä, päätin luovuttaa silloin koko elämäni Herralle ja siitä lähdin sitten raamattukouluun ja valmistautumaan hengellisen työhön, kun sain myös kutsun Jumalalta. Silloin kun sain ensimmäisen kerran sen lähetyskutsun vuonna 1995, niin mä koin itseni etuoikeutetuksi. Todellako Jumala on kutsumassa minua, tällaista keskeneräistä, vajavaista ihmistä. Ja se oli niin kuin iso mullistus. Ja jotenkin mä koin valtavaa pienuutta, heikkoutta, sitä, että ei musta ole tähän. Ja silloin oli vielä se ajatus, että mun pitää varmaan itse nyt sitten kaikki tehdä. Ja ei ollut sitä ymmärrystä, että tämähän onkin Jumalan valtakunnan työtä. Että tässähän vaan kysyy, että mä luovutan kaiken hänelle ja hän alkaa tekemään minussa sitä työtä. Mulla on vahvistunut tämän 30 vuoden aikana, että nyt kun se oikeasti on realisoitunut vuonna 2025, se lopullinen lähetyskutsu, niin tällä hetkellä mä en enää kipuile yhtään sen kanssa. Mä tiedän niin vahvasti, kun nimeni on Ari Talja, että mikä se kutsu on. Mä tiedän, että se on Jumalan kutsu, se ei ole mun omia ajatuksia, vaan se on täysin. Mutta siihen kasvettiin, että se ei ollut todellakaan helppoa ja matkalla oli niitä kipuiluja, jossa mä yritin itse taloudellisesti rakentaa omaa lähetyskutsua ja ikään kuin leikkiä Jumalaa, että itse tehdä sitä, minkä mä koin. Ollessani liian kärsimätön. Ajattelin, että se pitää nyt tapahtua, että mä oon nyt jo 40 ja eikö tämä nyt jo toteudu ja tapahdu ja rupesin itse rakentamaan ja jouduin vaan oppimaan ja huomaamaan, että Jumalan kutsua sä et voi itse rakentaa, vaan siinä pitää mennä Jumalan aikataulussa. Jumalalla on kaikelle asialle oikea aika ja hän puhuu siitä usein paljon ennen sen takia, että me ei olla vielä valmiita siihen. Ja sitten hän tekee sitä valmistelevaa työtä, niitä Jumalan koulun luokkia joutuu käymään läpi, jotta me ollaan sitten eräänä päivänä valmiita astumaan siihen ja antamaan hänelle täysin kunnian. Ei niin, että me otetaan itselle siitä jotakin. Ja mulla on tämä prosessi kesti 30 vuotta.
No mulla oli sellainen ajatus, että mä lähdin IRTVltäkin 9 kuukaudeksi pois, että mä menen myymään vakuutuksia. Mä menin sellaiseen rahoitusalan yritykseen ensimmäistä kertaa elämässä johonkin, mikä ei ollut hengellistä. Olin 9 kuukautta täysin sekulaarilla puolella, myin sijoitusvakuutuksia, yritin kasvattaa pääomaa, omaisuutta. Että mä rakennan sit sillä sen varallisuuden, jolla mä voin sen kutsuni toteuttaa. Ja se ei ollut Jumalan tie. Et siinä oli, Jumala käytti sitäkin ajanjaksoa ja siinä opin paljon asioita myös rahoitusmarkkinoista ja muista asioista, mitä en olisi koskaan muuten oppinut. Mutta se ei ollut se tapa, miten Jumala halusi sen lähetystyön rahoittaa. Ja nyt mä olen oppinut ja nähnyt, että Jumalalla oli toinen paljon parempi tie. Mulla meni aika lujaa siihen aikaan muutenkin, että kiersin paljon seurakuntia ja tuli vähän semmoinen omavoimaisuus, että tässä itse tehdään asioita. Ja siinä kohtaa sitten pääsin armosta Jumalan kouluun, kun Jumala pysäytti minut. Ja olin usein mennyt Jumalaa edelle ja pyytänyt Jumalaa siunaamaan mun projekteja, ja kun se ei vaan Jumalan valtakunnassa mene niin. Mä olin valmistelemassa tuossa ihan mun takana olevalle terassille keväällä meidän nuorimman tyttären ylioppilasjuhlia. Oli tulossa puutarhajuhlat tuohon pihalle ja oli kiva keli. Ja mä katselin, että ylälaudat vaatii vähän nyt maalaamista. Ja mä menin maalaamaan niitä tonne 3 metrin korkeuteen, vähän ylikin. Mulla oli pitkät tikapuut laitettuna tuolla takana, ei ehkä näy kameraan just, mutta siellä oli semmoinen parru, jolle mä laitoin ne tikapuut. Mulla oli 5 litraa maalia kädessä, toisella kädellä maalasin, katoin ylös. En odottanut hetkeäkään, että mä sieltä tippuisin alas, vaan pikkuhiljaa, kun sitä maalailin sitä kattoa siellä, niin tikapuut milli kerrallaan lähti tulemaan alas niin hitaasti, että mä en huomannut. Ja sekunnin murto-osassa mä putosin, silloin oli vähän kevyempi, 85 kilolla koko painolla oikealle jalalle, sillä seurauksella, että maali levisi tonne takana olevalle terassille. Ja mä olin ihan paniikissa, rupesin ryömimään siellä, enkä tajunnut, että mulla oli jalka, telaluu kääntynyt. Siis se, millä ihminen astuu, niin 90 astetta vasemmalle. Se oli täysin repsotti väärässä asennossa, lähtenyt pois sijoiltaan. Hirveät tuskat päällä, vaimo soittaa heti tuolta ambulanssia. Ambulanssi onneksi oli aika lähellä ja tuli tuohon paikalle. Siinä laitettiin mulle todella kovat lääkkeet, opiaattipohjaiset lääkkeet. Ja siellä ensihoitajat sanoivat, että älä nyt ihmettele, mutta kohta alkaa sarvet kasvamaan meillä päässä. Ja nyt me ruvetaan vääntämään sun sitä jalkaa tässä. Ja mä olin hirveissä tuskissa ja ne yritti pari kertaa vääntää, se tuska vähän helpottui, kun joutui niiden opiaattien vaikutuksen alle, mutta eivät saaneet paikalleen. Vietiin Peijaksen sairaalaan, siellä yritettiin samaa vielä isommalla joukolla ja uusilla lääkkeillä, ei onnistunut, niinpä mut vietiin Töölön sairaalaan sitten seuraavana yönä. Tämä oli kesäkuun alkua 2021 ja siellä laitettiin sitten jalka oikealle paikalle 2 tunnin leikkauksella ja siinä kohtaa mä ajattelin, no tää oli nyt tässä selvä, että tää oli keskiviikkopäivä ja mun pitää päästä ylioppilasjuhliin lauantaina, että ne on täällä sitten, niin mun pitää päästä kotiutumaan sinne ja mä tulin pyörätuolilla sitten jalkapaketissa sinne ja meillä oli vieraat tossa ja oli kuuma kesäpäivä ja mä ajattelin, no tässähän tää menee kivasti ja aloin ottaa sillä aurinkoa tuossa pihalla sit sillä, mitä ei koskaan saisi tehdä, se oli omaa tyhmyyttäkin ja sen seurauksena se jalkaan tuli haavainfektio muutamassa 1,5 viikon aikana, se alkoi turpomaan ja alkoi punottamaan. Mä menin näyttää sitä lääkärille, niin lääkäri sanoi, että nyt sä jätki suoraan tänne Töölön sairaalaan. Ja otettiin nämä tulehdusarvot ja sillä hetkellä se oli 294. Ja siitä alkoi mun sairaalamissio, niin kuin mä itse sitä sanoin. Eli Jumala pysäytti mut ja 4 korjaavaa leikkausta tehtiin. Siellä jouduttiin ottamaan pereneuslihas auki. Ihmisellä on 2 pereneuslihasta, niin se kakkoslihas, joka on se pienempi, otettiin ja laitettiin sen haavan päälle, joka oli tässä nilkassa. Siinä oli muuten tullut haavainfektioita ja siellä mä olin 3 viikkoa helteisenä, kun oli noin 30 astetta hellettä, ei mitään ilmastointa ja Töölön sairaalassa 6 hengen potilashuoneessa ja joka päivä mä jouduin päättämään, mitä mä teen. Alanko kiroamaan sitä päivää, kun mä putosin kaunina kesänä ja tuhosin koko kesän, vai alanko ylistää Jumalaa? Ja mä päätin, että mä alan ylistää Jumalaa, laitoin kuulokkeet korville Spotifysta, kuuntelin parasta ylistysmusiikkia ja
Jumalan läsnäolo tuli voimallisesti sinne sairaalaan ja Jumala sen sairaalajakson aikana mä näin, kuinka yksi ihminen tuli uskoon ja sain todistaa lukuisille muille, muun muassa somalitaustaiselle nuorelle, jonka elämä muuttui ja tupakkapaikalla olleille miehille Jeesuksesta. Ja jotenkin mun arvomaailma alkoi muuttumaan siinä. Mä tajusin, että terveys voidaan ottaa sekunnin murto-osassa pois. Mä en voikaan hallita mun omaa elämää. Mä en voikaan kontrolloida omaa elämää. Terveyttä ei voi pitää itsestään selvänä. Se on Jumalan lahjaa, niin kuin meidän elämämmekin. Ja siitä alkoi mun elämässä prosessi tässä lähetyskutsussa myös. Jumala pysäytti mut ja veti lähemmäs mua kuin koskaan aikaisemmin. Mä oon ollut monta kertaa lähellä aiemminkin Jumalaa, mutta nyt mä aloin kuulla Jumalan puhetta ja hän alkoi puhumaan mulle uudelleen tästä lähetyskutsusta. Ja siihen liittyy mielenkiintoinen prosessi. Sen oli pitkiä sairaslomia, ne oli aikaa rukoilla ja rukoilla ja olla Jumala edessä. Ja sitten Jumala alkoi puhumaan Arto Boasta. Mä en tuntenut evankelista Arto Boa ollenkaan, niin Jumala alkoi sanomaan, että ota hänen yhteyttä. Ja mä otin yhteyttä. Ja se taisi olla jotain, olisikohan se ollut marraskuun loppua tai sitten se oli vuodenvaihteen jälkeen pimeätä aikaa. Tavattiin espoolaisessa kiinalaisravintolassa. Mä olin vielä Toipilaana, tulin sinne vähän niin kuin vissiin muistaakseni kepeillä tai jotenkin. Ja siinä juteltiin sitten lähetyskutsusta ja yllättäen meillä olikin hyvin samanlaiset lähetyskutsut. Ja siitä alkoi se prosessi, millä mä oon vieläkin tänä päivänä. Ensimmäinen lähetysmatka tuli sitten kesällä 2023 ja sitä me alettiin suunnittelemaan Ugandaan. Arto kutsui, että lähdetkö mun mukaan julistamaan evankeliumia suurtapahtumiin. Hänen Gospel First-järjestö järjestää tällaisen lähetysmatkan ja mä lähdin mukaan sinne matkalle ja se muutti mun koko elämäni. Joo, se prosessi lähti oikeastaan siitä, kun luin paljon Raamattua ja sitten jotenkin pysähtyi hebrealaiskirjeen, onkohan se 9. luvussa, jossa sanotaan, että Jumala rakastaa sitä, jota hän kurittaa. Ja alkoi kertomaan tästä Jumalan kurituksesta, kuinka se on meidän tosi parhaaksi. Meidän maalliset isännät kurittaa vaan meitä aikaa varten, mutta Jumala kurittaa meitä tosi parhaaksi. Mä aloin tajumaan, että mussa oli ollut piirteitä, jotka ei sovellu lähetyskentällä, jotka ei sovellu Jumalan kutsuun. Ja ne ei millään muulla keinolla ollut lähtenyt, koska on niin kovapäinen kaveri ja juoksee kovaa ja pyytää Jumalaan projekteihin. Muuta kuin sillä, että Jumala pysäyttää. Mä tajusin, että tämä kaikki on niin kuin Jumalan koulua, tämä on Jumalan armoa, että mä sain tippua sieltä 3 metristä ja moni sanoi, että sä oot ihan hullu, että etkö tänäkään päivänä vaihtaisi kokemusta pois. Mä sanoin, että en vaihtaisi. Tämä on Jumalan koulu. Ilman tätä kokemusta mä en olisi tänä päivänä lähetystyössä, koska siinä mut riisuttiin just siitä omavoimaisuudesta. Se lähti pois sydämestä, että mä en voi tehdä tätä kutsua. Tämä on Jumalan työtä ja Jumala otti sen ylpeyden ja semmoiset väärät asenneet sydämestä pois. Ja myöskin opetti, mitä on kärsimys ja kipu, mistä mulla ei ollut mitään kokemusta aiemmin. Ja aloin ymmärtää, että moni ihminen kärsii koko elämänsä, kun mä kuulin siellä sairaalassa. Eräskin nainen huusi kolmiohermosärkyynsä suoraan huutoa ja kaikki lääkkeet oli annettu. Ja yötä myöten kuuntelin, kun se siellä huusi ja mä tajusin, että joku elää koko elämänsä tuollaisessa kivussa. Ja jotenkin mä aloin tulla niiden kärsivien ihmisten rinnalle ja siitä alkoi myös sairaiden puolesta rukoileminen. Jumala alkoi parantamaan sairaita sen myötä, kun sitten tästä kutsusta aloin ottamaan vaarin. Koin selkeästi, että Jumala kutsui mua rukoilemaan sairaiden puolesta ja alkoi tulla tiedonsanoja, alkoi Jumalan profetaaliset armolahjat toimimaan voimallisemmin. Ja se oli hyvin kasvattava kokemus. Se oli riisumista vääristä asenteista ja sitten ikään kuin se Jumalan valtakunnan identiteetti laitettiin mun sisäiseen maailmaan. Sen myötä mä oon tänään tässä tekemässä lähetystyötä. Ilman tätä Jumalan koulua mä en olisi tässä, enkä osaisi toteuttaa tätä kutsua niin kuin hän haluaa. Joo, se muutos lähti todellakin siitä, että mä valitsin siellä sairaalassa. Mulla oli mielessä, että nyt mä katkeroidun ja alan kiromaan Jumalaa. Että kerta kaikkiaan katalasti teit, sallit mulle tämmöisen hirvittävän koetuksen ja tipuin ja kovat kivut ja särkyä ja kärsimystä, 7 korjaavaa leikkausta, josta viimeisellä oli jopa riski menettää nilkka. Niin siinä piti päättää. Siinä oli, niin kuin mä koin, että mä olin päätöksen paikalla. Että joko mä alan kiromaan Jumalaa ja sitä, että hän salli mulle tällaisen, tai mä alan ylistämään Jumalaa. Ja kun mä päätin alkaa ylistämään, niin kuin Raamatussahan sanotaan, kiitä joka tilassa, ei joka tilasta.
Ei tarvitse kiittää kärsimyksistä, mutta kärsimyksienkin keskellä Jumala on vakio. Hän on yhtä rakastava, yhtä hyvä, yhtä pyhä, yhtä vanhurskas. Olitpa sitten minkälaisen koetuksen keskellä tahansa. Niin tässä niin kuin Jumala koetteli, että mihin mä turvaan silloin, kun kaikki ja terveys otetaan pois. Ja mä tajusin, että tämä on nyt Jumalan koetus, jossa mun pitää turvautua 100% häneen. Että se oli yhteistyötä. Että Jumala niin kuin antoi sen haasteen mulle ja mä tartuin siihen ja loppu on historia. Joo, tosiaan siinä kun lähdin ensimmäiselle lähetysmatkalle 23 Arto Boan kanssa, niin siitä avautui se uusi aikakausi. Sitä ennen tosiaan tämä koko kärsimys oli johtanut mut läheiseen suhteeseen Jumalan kanssa. Mä olin alkanut kuuntelemaan, mitä Jumala puhuu, mikä on hänen suunnitelma mun elämän varten, eikä niin, että mulla on joku oma suunnitelma. Ja siinä kohtaa niin 6 lähetysmatkaa tehtiin, näin lyhyesti voin kertoa, käytiin 5 kertaa Ugandassa ja 1 kerran Pakistanissa. Osa niistä oli pastori Roberto Brandaon kanssa tehtyjä matkoja, 2 matkaa Harvest Churchin kanssa ja 4 matkaa Gospel Firstin kanssa. Me nähtiin yli 20 000 ihmistä tulevan uskoon 2 vuoden aikana. Nähtiin kymmeniä, jollei satojen riivaajien vapautuvan. Nähtiin sairaiden paranevan. Nähtiin sen, että Jumalan valtakunta tulee voimassa. Se ei ole vain sanoja, vaan se on voimaa. Et kun sä julistat evankeliumia, niin kuin Paavali sanoi, minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima itse kullekin pelastukseksi, ensin juutalaiselle, sitten kreikkalaiselle. Niin me todella nähtiin se Jumalan voiman murtautuminen läpi. Ja tämä mullisti mut niin, että mä tein IRTV:llä oman toimen ohessa näitä matkoja. Ja mä sain aina lomaat järjestymään ja muuten joskus työajallakin IRTV sponsoroi ja sanoi, että saat mennä tekemään lähetysmatkaa. Piti vaan rahat kerätä itse. Ja näihin kaikkiin jo järjestyy, ne varattiin, niin siinä vaiheessa mä huomasin, että tässä on Jumala mukana. Tämä ei ole mun juttua. Ja sitten Jumala alkoi puhumaan, kun mä pääsin lähemmäs häntä. Niin olin vaan rukouksessa, niin Jumala alkoi puhumaan tänä keväänä 2025. Se oli huhtikuuta. Hyvin selvästi kuulin huhtikuun alussa, että nyt on Ari aika ottaa uskon askel ja perustaa yhdistys, perustaa lähetysjärjestö. Ja lähetysjärjestön nimeksi tuli Salvation to All Nations, eli pelastus kaikille kansoille. Ja se kuvasi jotenkin sitä kutsua, mikä mun sisällä oli kasvanut koko ajan. Ja Jumala puhuu myös selvästi 5 henkilöstä, jotka siihen tulee mukaan, mun lisäksi siis 4. Ja mä asetin nämä 4 henkilöä niin kuin Jumalalle merkin, että jos he vastaa kyllä, kun mä esitän tämän haasteen heille, niin silloin tämä on Jumala susta. Mutta jos he ei vastaa siihen mitään tai eivät vastaavat ei, niin tämä ei ollut sun suunnitelma. Jokainen heistä vastasi kyllä, eli minun rakas pastorini Roberto Brandao Harvest Church Vantaalta. Hän vastasi, että hän tulee mukaan tähän yhdistyksen hallitukseen. Vaimoni Eira Talja vastasi kyllä. Raamatun opettaja Mikko Myllys, jonka kanssa on opiskellut pitkään raamattua. Sitten hän oli Keravan helluntaiseurakunnan aikana, kun olin pastorina opettamassa myös siellä. Niin hänkin vastasi kyllä. Ja sitten eräs liikemies, joka on halunnut pysyä nimettömänä taustalla, hänkin vastasi kyllä. Eli jokainen näistä henkilöistä, jotka Jumala oli puhunut, vastasi kyllä. Ja niinpä toukokuun alussa yhdistys sai alkunsa nollista. Ja se oli iso uskon askel astua alas palkkatyöstä, jossa sulla on hyvä toimeentulo ja hypätä tyhjän päälle. Ja mä oon usein verrannut sitä samaan kuvaan, kun Pietari on siellä myrskyävänä Genesaretin järvellä. Jeesus kävelee keskellä yötä ja opetuslapset luulee, että se on haamu. Ja siinä vaiheessa, kun Pietarille selviää, että se on Jeesus, niin Pietari sanoo, että jos se olet sinä, salli minun tulla sinun luoksesi, niin Jeesus sanoo, tule. Ja Pietari ottaa sen ensimmäisen askeleen, astuu sieltä veneestä ja kävelee veden päällä niin kauan, kun hän toteuttaa Jeesuksen kutsua ja katsoo häneen. Mutta sitten kun hän alkaa katsomaan niihin myrskyn jälkiin ja aaltoihin, niin hän alkaa uppoamaan. Ja mä koin, että mä hyppäsin sieltä tutusta veneestä sinne myrskyävälle Genesaretin järvelle. Mutta sydämessä oli valtava lepo ja rauha. Se oli myös merkki siitä, että oli Jumalan puhetta. Ja nyt meillä on 2 lähetysmatkaa takana. Se on ollut iso ihme, että me ollaan pystytty keräämään 31 000 euroa vajassa puolesvuodessa. Jumala puhui ensin Itä-Ugandan muslimialueelle tehtävästä lähetysmatkasta, jonka kautta tuli uskoon 1200 ihmistä. 824 heistä on seurantatyön piirissä edelleenkin. Yli 100 seurakuntaa mukana siellä tämän suurtapahtuman jälkeen. Ja sitten Bangladesista, jossa
13 000 ihmistä tuli 2 päivän aikana muslimi- ja hindutaustasta kuulemaan evankeliumia. 940 heistä teki uskonratkaisun ja 449 heistä on seurantatyön piirissä. 65 seurakuntaa tekee tälläkin hetkellä työtä. Niin Jumala järjesti kaikki rahat näille 2 lähetysmatkalle ja se on suuri Jumalan ihme. Ja se oli jälleen osoitus siitä, että minä kuulin oikein, mitä Jumala puhuu minulle. Ja nyt me olemme vähän niin kuin Johannes kirjoittaa, että vielä ei ole käynyt ilmi, mitä meistä tulee. Me olemme hypänneet nyt uskonvaraisesti veneen ulkopuolelle. Jumala on pitänyt huolen, viimeisen palkan sain kesäkuun 18. päivä. Ja nyt ollaan, kun tätä kuvataan, niin tämä on joulukuun alussa. Eli Jumala on pitänyt todella hyvää huolta, ei ole mitään puuttunut. Ja olen huomannut vaan, että kun Jumala puhuu, niin ei tarvitse kysyä mistä rahat. Jumala järjestää kaiken toimeentulon ja pitää huolen. Mutta kaikesta menee kunnia hänelle. Kaikki paranemiset, kaikki pelastumiset, kaikki vapautumiset. Mä olen ollut vaan ansioton palvelija, joka on seurannut vierestä ja katsellut sitä, mitä Jumala tekee. Silloin hänen nimensä tulee kirkastetuksi. Ja sen takia mä haluan tämänkin kertoa tässä Kutsutut ohjelmassa. Kaiken tämän koettua, niin kaikki nämä vastoinkäymiset läpikäytyä, niin voin sanoa, että kaikki oli sen arvoista. Eli jos sinä kannat kutsua Jumalalta sydämessäsi ja olet kokenut, että nyt on sen aika, älä kysy mitä se maksaa, vaan mulla on syvin rauha tällä hetkellä sydämessä mitä koskaan. Mä olen onnellisempi kuin ikinä ja mä koen, että mä toteutan nyt juuri sitä päämäärää, miksi Jumala loi minut. Meillä jokaisella on se oma kutsu. Älä vertaa sinun kutsua naapurin kutsuun, vaan toteuta sitä kutsua, jonka Jumala on antanut sinulle. Hän on luvannut myös antaa voiman. Älä kysy mistä rahat, mistä resurssit. Hän kysyy vain, että annatko koko sydämesi minulle. Jos haluat antaa kaiken hänelle, niin saat paljon enemmän takaisin. Ja Jumala pitää sinusta hyvää huolta, niin kuin on pitänyt minusta ja kaikista muistakin kutsutuista. Kun me kohdataan uskovina pahuutta, niin me kohdataan sitä Jeesuksen voimassa. Eli nyt jos ajatellaan esimerkiksi tuolla lähetyskentillä, niin sehän tapahtuu siinä, kun me julistetaan Jumalan valtakunnan tuloa. Jeesuksen keskeinen sanoma oli, tehkää parannus, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Ja Jeesus oli valtakunnan kuningas. Ja nyt kun me julistetaan Jeesusta Kristusta ja usein varsinkin kun ruvetaan rukoilemaan sairaiden puolesta Afrikassa, niin silloin nämä pahuuden henkivallat näyttäytyy. Eli on sairauksia, jotka on demonisten voimien vaikuttamia. Kaikki sairaudet eivät suinkaan ole sitä lähtökohtaa, on ihan luonnollisia sairauksia. Mutta sitten on ihmisiä, jotka on menneet noita tohtorille hakemaan apua ja he ovat saaneet pahuuden voimia sisuksiinsa. Ja siinä vaiheessa, kun aletaan rukoilemaan sairaiden puolesta, niin ne alkavat demonstroida, manifestoida. Ja me toimitaan aina sillä tavalla krusedeilla, että me ei anneta pimeyden voimille niin kuin pääroolia. Usein ihmiset alkaa katsomaan, kun he liikkuu voimakkaasti ja heillä on valtavat voimat, niin meillä on kokousavustajat, jotka kantaa meidän ohjeistuksesta aina sinne lavan taakse. Ja siellä lavan takana meillä on tiimi, jotka ihan rauhallisella suomen kielellä voi ajaa Jeesuksen nimessä näitä pahoja henkiä ulos. Kysymys ei ole sen uskovan tai uskossa olevan henkilön omasta pyhityselämän tasosta tai paastoista tai rukouksista. Ne on tärkeitä, ne auttavat asiaa. Kysymys on siitä, mitä Jeesus Kristus teki Kolkatan keskimmäisellä ristillä, kun hän saattoi kaikki pahuuden vallat ja voimat julkisen häpeänalaiseksi. Jeesus voitti kuolemallaan ristillä saatanan vallan ja voiman. Eli me taistelemme jo voitettua vihollista vastaan. Ja kun tämän tiedostaa, niin poistuu kaikenlainen pelko siitä, että mitä nämä voivat minulle tehdä. Sinulla on se auktoriteetti Jeesuksen kautta. Ei sen tähden, että sinä itse olet niin erinomainen, vaan Jeesus on voittaja. Ja tuohon auktoriteettiin kun turvaa, niin joskus se on taistelua, puolisen tuntiakin saattaa joutua ajamaan ulos ihmisistä pahoja henkiä. Mutta sitten kun lopulta viimeinenkin henki on lähtenyt ulos, koska joskus heitä on useita, niin sen ihmisen katse muuttuu. Ja katse kirkastuu. Ja sen jälkeen ensimmäinen askel, mitä pitää sanoa, on se, että tunnusta Jeesus Kristus Herraksesi. Ja kun hän sullaan sen tunnustaa, niin siinä hetkessä Pyhä Henki tulee ihmisen sydämeen. Ja sen jälkeen me ollaan nähty usein, kuinka nämä vahvojen henkivaltojen vaikutuksen alla olevat, niillä on ollut tietäjähenkiä tai on ihan suorastaan tuntunut sisuskalut, ikään kuin käärme liikkuisi siellä. Niin kun ne on vapautuneet siitä, niin ne saattaa polvistua
alkaa itkemään ja ylistämään Jumalaa ja antamaan kunnia Jeesukselle. Ja se on selvä osoitus siitä, että nyt on hallintavalta vaihtunut. Paha lähti ulos ja Jeesuksen voima tuli tilalle. Mutta tämä ei tarkoita sitä, että sieluvihollinen lopettaa toimintansa siihen, vaan erityisesti meidän tiimiläisille ja meille jokaiselle, jotka näissä asioissa ollaan mukana, niin me painotetaan, että meillä ei ole taistelu lihaa eikä verta vastaan, vaan henkivaltoja vastaan taivaan avaruuksissa. Ja se taistelu jatkuu myös sen vapautustilanteen jälkeen. Ja siksi on tärkeää pukea Jumalan koko taisteluvarustus ylle jatkuvasti rukouksessa ja anomisessa seuraavien päivien. Joskus voi mennä ihan viikkojakin, vihollinen yrittää vielä hyökätä ihmissuhteisiin ja moni eri tavoin. Kun palataan vaikkapa lähetysmatkalta Suomeen, niin ikään kuin suojukset laskevat ja rentoudutaan, niin silloin saatana iskee. Siksi pitää pukea sitä Jumalan koko taisteluvarustusta ylle päivittäin ja hetkittäin. Ja silloin vihollisen pahan palavat nuolet eivät pääse läpi ja silloin sinä tunnistat sen vihollisen hyökkäyksen paremmin, koska olet hengellisesti altis. Ja Jumala antaa voiton sinulle. Hän on jo antanut sen ristillä, mutta sinun pitää vain tarttua näihin työkaluihin. Kysymys ei ole siis meistä, vaan kaikessa on kysymys Jeesuksesta. Ja tällaisia käytännön asioita ihan tähän pahuuden kohtaamiseen, niin ulkomailla kuin täällä Suomessa. Raamatun mukaan joka aika rukouksessa ja anomisessa, eli se on jatkuva rukouksen asenne. Itse kun mä lähdin tähän lähetyskutsuun mukaan, niin mä jotenkin päätin niin, että mä en halua koskaan sanoa aamenta siinä mielessä, että mä nyt lopetan rukouksen, vaan mä haluan olla Jumalan kanssa vuorovaikutuksessa kuntosalilla, kaupassa, ihan kaikkialla missä mä liikun. Eli Jumala voi keskeyttää puhua milloin tahansa, hän haluaa minulle. Ja silloin kun sulla on tällainen kaltainen suhde Jumalan kanssa, niin sulla on periaatteessa suojaus koko ajan päällä. Sun ei tarvitse aina miettiä, että pääseekö se vihollinen hyökkäämään. Ja kyllähän se edelleenkin pääsee, mutta sinä erotat sen paremmin. Rukous ja anominen, se, että sulla on se rukouksen asenne, että sä et selviä omassa voimassa, vaan sä tarvitset kaikkea Jumalaa. Sä teet itsestäsi 100% riippuvaisen Jumalasta. Siitä kai siinä on pohjimmiltaan kysymys.